en mä ole koskaan ollut semmoinen musiikkiharrastaja, että mä jatkuvasti niin kuin kuuntelisin kaikkia uusia levyjä, joita tulee, ja olisin selvillä musiikkityylistä ja eri villityksistä, uusista hienoista jutuista. En mä niistä tiedä mitään, enkä mä haluakaan tietää. Mä oon vähän semmoinen juntti. Koska rikkaan itseäni on suuri voima sisässäni. Olen itsein mielistynyt, enkä vielä itseäni oo pettynyt. No niin, pikkuhiljaa ne jutut tulee. Minä osaa sanoa, että koska se olisi tapahtunut semmoinen muutos, että nyt minä olen kuuluisa, että olisin tajunnut sen. Muutenkin niin kuin meillä on aina ollut semmoinen fiilis meidän bändissä tuohon koko tuohon julkisuuteen tätä olla. Ei me rocktähdiksi koskaan ruvettukaan tai olla ruvettukaan siinä mielessä, että ne tietyt negatiiviset piirteet, mitkä rocktähteyteen kuuluu, niin ei me ihmisinä olla semmoisia, että me sorruttaisiin. Me ollaan ihan tämmöisiä, samanlaisia jätkiä. Me ollaan, ainakin omasta mielestä me ollaan, kun silloin aikoina, kun me soiteltiin pelkästään harjoituskämpän seinään. Ja mitään eri. Tässä on viisi eppua, viisi kaunista heppua. Me soitamme rajulla tavalla ja näytämme hyvältä lavalla. Tässämme kaunis maali, siinä lukee, että eppu normaali. Meillä on asiat hyvät säijamassa ja pukkuvioita pyjamassa. Alkoholi on myrkkyä, alkoholi on myrkkyä, alkoholi on myrkkyä, alkoholi on myrkkyä. Alkoholi on tilavat, ja sitä teillä on saavut. Olen tusinaan, mä tekemään kanssa tässä rusinaan. Mitä tästä on pimeä? Myrkyllä päivät on pimeä. Nyt kaikille samaan, myrkyllä syödään samaan. Mitä tästä on pimeä? Myrkyllä päivät on pimeä. Nyt kaikille samaan, myrkyllä syödään samaan. Huumeet on myrkyä, huumeet on myrkyä. Mä oon jo kauan aikaa sitten luopunut toivosta, että ne biisit käsitettäis oikein. Mitä tästä on pimeä? Myrkyllä pommit on pimeä. Nyt kaikille samaan. Myrkyllä syödään samaan. Suora saa, myrkkyä ei juoda saa. Myrkkyä ei poltaa saa, kyllä en löymän saa. Oli hauskempaa. Pantsen, eli tai siis Mikko, eli mun veljeni, niin tutustui koulussa niin kuin semmoisiin kavereihin, jotka harrasti musiikkia, sillä kuunteli sitä ja soittelivatkin jotain instrumentteja. Ja tämmöiset kaverit, esimerkiksi Saarelan Mikko, niin kuin vaikutti sitten minun musiikkimakuuni ja mun veljeni musiikkimakuun jollakin lailla, koska se oli semmoinen dominoiva persona, että se niin kuin teki semmoisen vaikutuksen, että kaikki mitä se puhuu musiikista, niin se on perusteltua jotenkin, siihen oli uskonut. Sitten mitä 76 syksyllä, kun koulu oli alkanut, niin
päätettiin, että perustetaan semmoinen orkesteri, jossa kukaan ei osaa soittaa yhtään mitään. Siis jos osaskin kitaraa soittaa, niin me soittaa jotain semmoista instrumenttia, mitä ei osaa. Tässä ensimmäisessä kokoonpanossa oli soitin bassoa ja Saarilammikko laulo ja Niemisenessä soitti rumpuja ja Juha Torvinen kitaraa ja Jorma Riihikoski toista kitaraa, mutta sitten huomattiin, että ei Jorma ei osaa soittaa kitaraa, eikä mä osaa soittaa bassoa, ja se kuulosti niin karulta, että päätettiin, että kun Saarella Mikko ei osannut laulaa, niin että Saarella soittaisi bassoa, jota se osaa soittaa, ja mä laulaisin, jota mä en tosiaan osannut tehdä, mutta että mä olin sen verran noin niin kuin tarpeeksi hullu mies siihen hommaan, ja sillain se muotoutui sitten. Siihen otettiin kaikkia kavereita, tuu sääkin meidän yhtyeeseen, tuu sääkin Neppu Normaaliin soittaa. Ja se turpos meni ihan mahdottomaksi. Siinä oli varmaan 20 äijää yhdessä vaiheessa jo. Pojat näki, että mä olin tulossa ilmiselvästi menettämässä järkeni. Ja mä olin niin innoissani sitä Neppu Normaalista, että ne katsoivat, että että nyt täytyy vähän hillitä. Ja Neppu Normaali, se toiminta loppui silloin omaan mahdottomuuteensa. Ja siinä oli muutama kuukausi tyhjää ai niin, juu, me oltiin kerätty tekemään toi Korilan keikka, siis oltiin ilmoittauduttu, tai Saarilammikko oli piruuttaan ilkeyksissään ilmoittanut meidät tuonne popmestaruuskisoihin, Tampereen karsintaan, ja mentiin sinne soittamaan, sitten meillä oli semmoisia hienoja kappaleita kuin Düsseldorfilainen konsertti, joka oli erittäin tiukasti sovitettua pop-jatsia, tämmöistä proge-jatsia, ja sitä harjoiteltiin tulisesti, ja se osattiin soittaa jotenkuten lävitse siellä, ja ihan siis tiukkaa proge-jatsia, se lähinnä oli vinoilua näille siihen aikaan niin kuin pinnalla, nuorisobändissä pinnalla olleeseen suuntaukseen, eli soitettiin pelkkää prokkista, kaikki uudet bänditkin soitti prokkista, ne tuli vääntää naama kurtussa ihmeellisiä sointuja ja liirumlaarum kuvioita näihin karsintoihin. Ja me vähän vastustettiin sitä ja tehtiin tämmöinen piruilu siitä. Sitten meillä oli kaikkia semmoisia Armas mulle aloitti ja muita biisiä, mitäs kaikkea. Se oli mun ensimmäinen semmoinen isompi esiintymiseni ja siis noin niin kuin jossain muualla kuin jossain koulussa, eli joku tämmöinen klubijuttu tai tällainen hienoa. Mä kyllä esiinnyin sitten selkä yleisöön päin koko ajan. Mä en millään kehdannut näyttää naamaani. Jos kansa selviää, menee Viro tai joka maan isä, sillä sen, joka teitä äänestää, täytyy olla kännissä. Jos haluatte pitää valkaa vasta, niin älkää herättäkö raamasta. Se alkoi siitä, että meidän ensimmäiset keikat oli totaalista rockteatteria, siis täysin improvisaatioon perustuvaa päätöntäkohkaamista. Sitten me keksittiin toi popsikahyppely, että se on niin kuin semmoinen, sitä ei ehkä muut ollut keksinyt, toi päätön niin kuin ylös-alas pomppiminen lavalla. Ja se oli niin hauska, sitä tuli niin hyvä olo, kun esiintyi sillä lailla. Tuli itselle semmoinen fiilis, siis semmoinen tekemisen fiilis, semmoinen, siihen pystyi sisäistymään siihen meininkiin niin totaalisesti paljon paremmin kuin ihan siis vaikka naurettavuuksiin asti menevää hyppelyä, mutta ei siinä ole mitään väliä. Ja mulla katkeili mikrofonin jalat silloin alkuaikoa, mulla meni kymmeniä niitä siis rikki, ne katkesi yksinkertaisesti. Mä en tiedä minkä takia mä en ole vuosiin enää saanut niitä poikki, vaikka mä oon yrittänyt, mutta silloin ensimmäisenä vuotena ne meni vaan poikki ja roudarit oli jo valahermostuneita ja bändin jätkät sanoi, että älä nyt Eepo pistä niitä
niitä mikrofonijalkoja sitä vauhtia poikki. Ei meillä ole rahaa ostaa uusia. Ne vaan meni, en tiedä minkä takia. Sitten harkittiin jo harjateräkseen siirtymistä, mutta sitten mä hieman rauhoittu toi esiintymistyyli, tai sitten hioutui vähän toisenlaiselle urille, niin että se ei ollut yhtä pahaa riehumista enää. Mä harjoittelin paljon ja oli hetkessä mestari. Kyllä se täytyy löytää, se jollakin lailla, siinä täytyy, jos vaikka vähän tuntee itsensä naurettavaksi, niin se täytyy niin kuin nielasta alas, eikä sitä kannata välittää, koska yleisölle ja itselle tulee niin paljon parempi fiilis, kun tekee ikään kuin kaikkensa, yrittää kaikkensa. Se on sitä, että vaikka ei huvittaisi yhtään, että on täysin väsynyt, eikä yhtään huvittaisi tehdä lavalla mitään, niin siitä se loppujen lopuksi se koko niin kuin näiden rock-hommien kestämisjuttu on kysymys siitä, että pystyykö niin kuin ylittämään itseensä, pystyykö tekemään kaikkensa ajan, koska siitä tulee hyvä olo. Jos antaa periksi, niin sitten haluaa kyllä vetää itseensä jo vessanpöntöstä alas. Ainakin mulla se on semmoinen juttu. Poliisi ajaa sinisellä autolla ua, sinisellä autolla poliisilla on pöllit katolla ua. Sen takia me päästiin tästä poliisi paputtaa taas. Me tehtiin se hyvin nopeasti siinä äkkiä, se otettiin pois kamalat saudit, mutta ei me silloin mitään saudeista ymmärretty. Me oltiin tyytyväisiä vaan kauheasti, kun päästiin tekemään levyjä. On mukavaa ajaa sinisellä autolla ua. Sinisellä autolla mukavaa paputtaa kumisella pankulla ua. No se oli sitä aikaa, että silloin kun oli tämä punk-invaasio, eli tehtiin rajuja lauluja, tehtiin rajuja tekstejä ja näin Pelle Miljoona laulu aivan suoraan, että haistakaa paska kaikki. Ja se oli yksi tapa. Ja meidän tapa oli sitten tämmöinen käännetty. Me kyllä sanottiin esimerkiksi semmoisia asioita, me laulettiin jostain ydinvoimasta ja me laulettiin radiosta, me laulettiin kaikista tällä, mutta huumorin keinoilla. Niin sillä lailla, että me ei sanottu suoraan, vaan me tehtiin se asia, mistä me haluttiin kritisoida. Se asia, mitä me haluttiin kritisoida, me tehtiin siitä naurettava jollakin lailla. Me käännettiin asiaa ympäri. Jos esimerkiksi laulussa poliisi pamputtaa taas, ei sanota, että poliisit on sikoja ja ne pamputtaa ihmisiä, vaan siinä sanotaan, että on varmaan mukavaa ajaa sinisellä autolla ja on mukavaa pamputtaa ihmisiä pampulla ja näin edelleen. Siis se tehtiin sitä täysin päälailleen. Tehtiin, että se on hienoa, herranjestas. Ja sitten se kumminkin niin kuin asia, kun se sanotaan sillä lailla, että se ei suoraan tyrmää, niin kuin se ei aiheuta vastustusta, se uho, niin siihen kiinnittää huomiota siihen tekstiin ja naurahtaa ja rupeaa ajattelemaan sitä, että jaa, että mitenkäs tämä asia nyt onkaan. Se herättää paljon enemmän ajatuksia, semmoinen vähän niin kuin käännetympi, vähän semmoinen elämän myönteisempi tapa ilmaista asioita. Suomalaiset ovat löyvät harrasta kansaa, ne kirkonmenot aina aikansa. Oli seuran sirkus taikka humori ja hurtian, on naamat kun oli syöty on hurtia. Pämpäpäin päällä päppää, nyt pidetään ikäpäätä, tyydyt tyydyt te tyydyn sielun tyydyt. Saaralla Mikko oli hyvin terävä, se teki uskomattoman teräviä sanotuksia siis sillä lailla. Se oli just tässä todella lahjakas, se on Mikon perusominaisuuksia, se semmoinen, sillä toimii aivot todella hyvin silloin, kun täytyy nokkelasti keksiä joku täysin ympäri kääntyvä juttu. Me ollaan aina oltu iloisia Veikkoja, me ollaan koskaan riidelty, meidän bändi ei ole koskaan riidelty, keikkareissut sujuu kaikki yhteisymmärryksen merkeissä, me lähinnä vaan kerrotaan vitsejä toisille, me pidetään toisiamme hauskalla, hyvällä tuudella. Se on meidän perusilmeemme, meidän ihmiset, jotka soittaa tässä bändissä. Sen takia niin se on meidän lauluissa se, ja meidän lavaesiintymisessä ja meidän musiikissa. Semmoinen nauru. Työttömänä syntymään sattui hän. Tämän maan pohjoiseen ja kylmään, jossa jo esi-isät
juovuksissa totta kai, makasivat vaimot lapset jos ne kiinni sai. Perinteisen miehen kohtalon halus välttää poika tuon. En koskaan osta kirvestä, enkä koskaan viinaa juo. Muuten juon talon, lumihankki kutsuu. Perhettä talvisin, panen tahdon tehdä koskaan lailla isin. Mut kun työn välityksestä työtä ei saa, älä kohtalon koura, jotta väki juon vaan. Nurmi olla Tommi taas herää henkiin, ja herrojen ölkeet tarttuvat renkiin. Kohti laukkaa, viedä kauppaa. Niin ei mua ainakaan itseäni niin kuin ärsytä jollakin lailla enemmän kuin se, kun suomalainen elokuvan tekijä tekee elokuvan, niin se tuntuu, että niin kuin mistään, että mikään muu ei ole riittävä henkinen pohja sille. Mikään muu ei tunnu niin kuin riittävältä, mutta kuin semmoisen inhimillisen surkeuden kuvaaminen, se, että kun menee niin päin helvettiä, että se niin kuin, ei niin kuin pienemmät asiat ei riitä, eikä kukaan tee Suomessa elokuvia tai tota musiikkia, vanhempien ihmisten iskelmämusiikkia siltä pohjalta, että olisi onnellisista ihmisistä tehtäisiin kuvausta. Vaan aina päinvastoin. Aina niin kuin elämänvalttikortit, laulut ja yksinäinen ja petetty ja mitä näitä lauluja nyt on. Siis ne on aina sitä samaa surkeutta. Ja mulla oli ollut tämmöinen idea, että tehdä laulu siis semmoisesta tehdä sankariksi siihen lauluun semmoinen näitten tämän suomalaisen niin kuin iskelmätyylin sankareitten näköinen sankari, jolla menee kaikki päin helvettiä alusta loppuun asti ja nauraa tältä pohjalta niin kuin sille. Samalla sitten tuli mieleen nämä vanhat kirvesmentaliteetit, että kirveellähän on maailman sivun ajettu perheet lumihankeen. On vähänkin viinaa juotu suomalaisissa perheissä. Ja sitten mulle tuli tämmöinen naurettavuus siihen mieleen, että isät ovat ylpeitä pojistaan, kun he noudattavat vanhaa linjaa ja ajavat perheensä lumihankeen niin kuin kerta toisensa jälkeen. Ja levyn kantta myöten siihen tuli tämmöinen kuva, jossa isän käsi nousee mullasta, niin kuin haudasta ja ojentaa kirvestä niin kuin pojalleen. Se on semmoinen suomalainen versio tästä Excalibur-tarusta, tästä kuningas Arthurin, kun vedestä nousi käsi, joka antoi sen miekan. No joo, se on tyypillistä meille, semmoinen sanottamistyyli. Sen miehen epätoivoon ajaa, kun hallaviljaa korjaa. Keskeltä kylmän mullan hiljaa. Kylmä silmä tuijottaa, kun kirves kohoaa keskeltä kumpujen mullasta maan. Isät ylpeinä katsovat poikiaan. Työttömyys, viina, kirves ja perhe, lumi hanki, poliisi ja viimeinen perhe. Tämä tuhan siihen murheellisten laulujen maa, tuhansin järviin juosta saa. Katajainen kansa, jonka itse säädin määrä, ei mittaa järki eikä kärki määrä. Jotta lauluissa hukkuvat elämän valtikortit ja kiinni pysyvät taivaan portit. Teillä ryhmä toivosta ne kertovat. Pystyy ymmärtämään, minkä takia suomalainen nuori haluaa tulla keski-ikäiseksi täytettyään 20 ja päästyään kapakkaan. Että ikään kuin, niin kuin sitä nuoruutta ei olisi luvallista jatkaa sen jälkeen, kun astuu lakisääteisesti aikuisten maailmaan ja menee töihin. Sitten nähtävästi tuntuu siltä, niin kuin täytyisi omaksua väenväkisin aikuiset ja jäykät mielipiteet ja
ikään kuin semmoinen yleinen toisten ja heikompien ihmisten, lapsellisempien ihmisten halveksunta täytyy aloittaa siinä vaiheessa. Mä en ymmärrä tätä ja sen takia mä toivon, että ei antaudu niin kuin tälle yhteiskunnalle, joka niin kuin pakottaa siirtymään kovemmille linjoille aikuisten maailmaan liian nuoren. Arvostelet lähiöitä, sanot etten tunne naapureita, vaikka pitkin päiviä ja öitä, seinän läpi kuulen niiden murheita. Juisehan muutti Joankoskelta Tampereelle ja täällä Tampereella oli, tänne Tampereelle muutti kaikkialta muualtakin ihmisiä, Mikko Alatalo jostain pohjoisesta ja Harriinen jostain, mistä lienee, ja muita, ja ne perusti sitten orkesterin ja alkoi tämä tämmöinen tamperelaistuminen. Sitten tultiin me, jotka ollaan Ylöjärveltä, eikä mekään olla Tampereelta, ja jatkettiin sitten sitä. Yhysikö maapallosodan halussa? Jumalilta ihmistä aikojen alussa. Pyysikö tekeitä sellaisia, että ei varmasti pelkäävät toisiaan? Ja minä nostan vuoret teidän välilleen ja piirrän joet rajoikseen ja annan heille heidän nisiensä maan. Ja he synnyttävät sotilaan sitä isien maata puolustamaan. Tamperelaiset muusikot on aina tulleet äärimmäisen hyvin toimeen keskenään. Helsingissä on vähän semmoinen liian kova meininki. Mun mielestäni semmoinen suuren maailman touhua, vaikka ollaankin pienessä maassa. Vai pyysikö maa rauhallisen ihmisen? Onko kaikki julmaa? Helsinki koostuu lähinnä pelkästään muusikoista, jotka soittaa puoli vuotta toistensa kanssa yhdessä kokoonpanossa ja sitten toiset puoli vuotta toistensa kanssa jossain toisessa kokoonpanossa. Ja näin menee niin kuin bändistä toiseen. Ja niitä bändiä johtuu lähinnä, bändit siellä on lähinnä semmoisia niin kuin rykelmämuusikoita, jotka on hyvin itsetietoisia ja hyvin itsepäisiä ja haluaa tehdä kaiken omalla tavallaan. Ja sen takia ne bändit ei olekaan pitkäikäisiä koskaan. Täällä taas sitten, nämä on enemmän tämmöisiä maalaispoikia, jotka ei koskaan kuvitellutkaan olevansa yhtään mitään, niin ne saa ehempiä bändejä aikaiseksi, kun ne riitelee koko ajan keskenänsä. Se kai koko tamperelaisuudessa on niin kuin musiikin suhteen hyvä, että ollaan vähän jäyhempiä, ei olla niin itse rakkaita kuin Helsingissä. Anteeksi helsinkiläiset. Mitä enemmän? Mikko on siisti ja turvallinen, Mikko on yhteiskuntaan kelpoinen. Systeemin vartio, se Mikon on työ, lapset oman vallankumouksensa syö. Pioneeri-idoli MTV:ssä, esiintyvät varionin vanavessa. Ja ihmettelee, miksei lapset tahdo kuunnella, vaikka ne on elittiä sekä taidetta. Mitä enemmän nostatte kohua, sitä enemmän lapsenne rakastaa mua. Mitä enemmän nostatte kohua, sitä enemmän lapsenne rakastaa mua. Olen havainnut sen, että suomalainen yleisö pari vuotta sitten oli hyvää yleisöä sen takia, että oli muotia näyttää tunteensa. Oli kukaan ei siitä kenellekään ei ruvettu nauraa, jos vaikka vähän tanssikin tai taputti ja vähän metelöitti. Ja se oli semmoinen muoti siihen aikaan. Nyt on taas palattu, kun se on ohitte se muoti, riehumismuoti, nyt on palattu siihen perisuomalaiseen tekniikkaan. Eli minä lavalle
otetaan asemat, seistään niissä koko ajan ja tuijotetaan suu auki bändiä, eikä mitään hyvä kuin taputetaan. Vaikka ajateltaan, että onpa ne hyviä, soittaapa ne hyvin ja digattaisi kovastikin, niin ei, niin kuin, ei kehtaa taputtaa, jos ei muutkaan taputa. Se on vähän semmoinen. Sitten tuolla on huomannut sen, että sen inhimillisen perustyhmyyden, sen väkivallan ja sen nuorten miesten hirveän miehisyyden todistamisen ja se, sitä kautta yleensä syntyvän väkivallan ja käänniläisten ihmisten typeryyden ja järkkäreiden junttimaisuuden ja ylipäätänsä ihmisen perusviat paljastuu tanssilavalla sille, joka niitä tarkkailee niitä ihmisiä, niin hyvin raakalla tavalla. Ja jos mä jonkun takia joskus lopetan esiintymisen tai en halua enää mennä meidän bändin keikoille, niin se johtuu siitä, että mä en kestä katsoa niitä jätkiä, jotka mätkii toisiaan turpaan, ei ole mitään syytä ja ylipäätänsäkin. Se tyhmyys, sitä ei siedä. Mulla tyttö on kuinka häntä rakastankaan. Itseäni tarkkailemalla huomannut sen, että niin kuin ihminen, joka ei ole äärimmäisen vahva henkisesti, niin menee yleensä pilalle, jos siitä tulee kuuluisa. Tai se todellisuuden taju katoaa. Se täytyy kynsin hampaan pitää sitä kiinni, jos meinaa mielenterveytensä säilyttää. Ja sitten on nähnyt maata ja tietää, missä mikin paikka on, tietää ihmisistä, minkälaisia ihmisiä siellä on ja minkälaisia täällä on. Ihmisten luonteessa on uskomattoman paljon eroja, jos vertaa niin kuin jotain Kuopion asukkaita niin joihinkin länsirannikon asukkaihin tai Pohjanmaan asukkaihin, niin se on valtavasti ero. Ja ylipäätänsäkin tämä on ollut niin rankkaa elämää, tässä on jollakin lailla vanhentunut paljon nopeammin henkisesti, miksei vähän rappeutunutkin fyysisesti, mutta tämä on niin rankkaa tämä esimerkiksi keikkaelämä. Se on kaiken vaativin työ, mitä voi kuvitella työaikojensa ja olosuhteittensa ja senkin takia, että siis niiden takia ja sitten sen takia, että siinä on jatkuva henkinen paine. Täytyy olla hyvä, täytyy tehdä parhaansa. Seuraavaa levyä täytyy miettiä, täytyy tietää, täytyy olla itseluottamusta tehdä seuraavaa levyä. Se on kauhean stressi monille ja on se ollut mullekin, mutta sitten on aina selvinnyt. Sitten niin, että mä uskon, että nyt kun mä oon tehnyt tätä 5 vuotta, niin mä oon todistanut itselleni, että ei ole mitään hommaa maailmassa, mihin mä en pysty. On niitä muutamia hetkiä, jotka on jäänyt mieleen, muutamia työvoittoja yleisöstä, joka ei ole taputtanut ensimmäisen setin jälkeen. Että ensimmäisen biisien aikana ja ensimmäisen setin jälkeen yhtäkään näpsäystä ei kuulunut yleisö. Ja sitten toisella setillä on menty entistä raivoisammin ja ollaan soitettu niin perkeleesti tosissamme ja niin raivoisesti kuin on ikinä kyetty. Ja se on niin kuin tarttunut yleisöä. Ne on niin kuin nähnyt sen, että heidän ylenkatseensa ei ole pystyneet musertamaan bändiä, vaan pikemminkin päinvastoin. Niin se tarttuu yleisöön. Ne tuntee, että niiden ei tarvitse enää hävetä lavalla olevien esiintyjien puolesta, kun ei ne taputakaan. Ja ne pääsee siitä ahdistuksestaan eroon ja ne rupeaa ilmaisemaan tyytyväisyyttä esille. Tämmöisiä tiettyjä työvoittoja yleisöstä, selkävoittoja, niin niitä muistelee aina hirveän lämmöllä. Eli on pystynyt voittamaan tämän ihmisen häpeän tunteen ja sen tunteen, että häpeää lavalla olevan muusikon puolesta. Ja sitten
yksi erityinen kerta oli, me oltiin 79, soitettiin 6 rockissa ja meillä oli tämmöinen suuri hippi-show. Meillä oli hippivaatteita ja ties mitä, ja sitten soitettiin Scott McKenzien San Francisco-biisi ensimmäisenä, joka on hirveän kaunis hippilaulu. Ja samalla sitten meillä oli tämmöinen organisaatio, että lentokoneista pudotettiin satoja laatikollisia ruusuja, noita nuppuja, pudotettiin yleisön päälle. Sillä lailla, me soitettiin sitä biisiä, oltiin soitettu ehkä ensimmäiset tahdit ja sitten alkoi sataa kaiken väärisiä ruusuja taivaasta sen yleisön päälle. Yleisökin haltioitui täydellisesti. Se oli mahtava hetki. Mitään muuta. Semmoista yhtä mahtavaa muista koko uran. Rakastan sua syvästi, etän koskaan sano hyvästi. Jos lähdet niin pillan on ittun ja ukutan itteni kaljan littuun. Älä mene nyt, mennessäsi sydämeni vyöt. Älä mene nyt, mennessäsi sydämeni vyöt. Niet oli oikein ensimmäinen rakkauslaulu, mitä me tehtiin, ja ensimmäinen rakkauslaulu, mitä muut, siis mitä ylipäätänsäkään tässä systeemissä, musiikki, näiden uusien bändien systeemissä ilmeni. Häpeä itteeni kertoo itsestäni vaikka mitä. Se kuuluu siihen, että tekee, antaa kaikkensa. Se on niistä jutuista, siitä avoimuudesta on lähtö sinne laulut ja meidän esiintymistapa. Ei sitä voi sulkeutua, ei voi niin kuin kätkeytyä periaatteessa niin se aurinkolasien taa, vaikka pitääkin niitä pää. Jos meneekin aurinkolasiensa takana hetkellisesti piiloon yleisöltä, niin ei se mitään. Viisi kaunista heppua. Me soitamme rajulla tavalla ja näytämme hyvältä lavalla. Okei, kautossamme kaunis maali. Siinä lukee, että heppu normaali. Meidän asiat hyvässä jamassa ja pomo komioita pyjamassa. Timmeet pojat, muista, tämä laulu kertoo, en muista. Mitäs me bändeistä vieraista, niille voimme vaikka vieraista. Sillä 5000 fania, muuta emput on ihania. Jee, jee.